enempää. Hyvä. Sitten voit vähän oikasta, teet niin kuin täyskaaron siitä ja rupeat katselemaan, että meet sä niin kuin V:n ja K:n väliin vaikka. No ja taaksepäin. Hyvä, sit vaan jatka. Hyvä, hyvä. Oikein hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Jatka. Ja sit pikkusen istutat siellä kulmassa sitä ja sitten tuu melkein tonne töttörön väliin sitten miljoona kiitoa oikeesti, kun lähtee. Kova. Noin, hienoa. Sitten katot seetä ja puhaltele tulos ja painat kantapäätä alas. Mietit pikkulaukka ja kirjoitti pikkulaukka. Istu, hengitä, katso seetä, suoraan eteenpäin, noin. Sieltä käännä. Hyvä, oikein hyvä. Hyvä. Ja yli taivutat. Päätät mennä sinne vasemmalle. Hyvä. Ja sä voit lopettaa vähän ennen uraa sen sulun sitten ja oikein hyvä. Pidä oikein pohjittaa tänne. Vasen ohje. Hyvä. Ja sitten ihan koko siellä taas pari askelta mietit piruettilauttaa ja pysy Johanna uralla. Ei, sanoin, että pysy uralla. Hyvä. Oi, hyvä. Ja sitten istu, hengitä, möyhellä. Hyvä. Ei oo kiire. Kato peiliin. Ei oo kiire. Hyvä. Noin. Oikein hiljaa, mut vasen työn. Hyvä. Sä oot siinäkin sit, kun sä oot tehnyt vaihdon, niin sunhan ei tarvi mennä uralle asti. Ja sitten lähtee semmosen kauniin kaarteen ja siitä käytiin kun edelleen. Hyvä. Sä näytät kuitenkin niinku sen jokaiselle tuomarille, jos on 5 tuomaria, niin sitten menet suoraan sit radan poikki ja sit ihan suoraan sinne. Noin, ja sitten lähtee mennä eteen. Noin, hyvä. Ja sitten taas loivemaan kaartia, vaan sä kierrät töttöröt jäis sun oikealle puolelle ja sit lähtee ravi. Pituus halkaisee. Hyvä. Noin. Ja sitten pikkuhiljaa lyhennät ihan vähän ohjaa ja muistat hengittää ja sanot, että takalat lähtee raviin. Noin, hyvä. Oikein hyvin. Hyvä, oikein käden kyynärpäistiin ylävartaloon. Muista hengittää. Hyvin. Noin, hienoa. Sitten vaan sit suoristat siitä, teet taas semmosen puoliympyrän, ei tarvitse mennä kulmia sinne, vaan taas sieltä vähän lähemmäksi pituusalkaisia tavo. Tuota kunnon savo ainakin se 15 metriä, kun liian lyhyt. Kyynärpäät ylävartaloon. Hyvä. Purista nyrkit ja mieti nyrkkejä eteenpäin. Hyvin. Noin, kauniisti. Hyvä. Ja sitten alat miettiä, että katot vähän peiliä ja mietit pikkusen jo avo oikealle. Vasen nyrkki pysyy lähellä oikein kukku alapohja, muista hengittää kyynärpää, oikein käden kyynärpää yli lähemmäs keho. Hyvää. Noin, hyvin. Sitten tulee se keskiravi. Siitä ei tarvitse olla koko pätkää. Vähän jarruttelet siinä ja sitten on just läheksi. Ja sitten ota kiinni ja teette pyöristä siellä, tee semmonen niin puoliympyrä, kun tuut siihen seuraavalle 4. uralle. Hyvä. Oikein hyvä. Muista hengittää koko ajan. No, käännyt sitä oikeata korvaa kohti ja pidät silti katseen täällä peilissä, vaikka näkistä itse peilistä. Hyvin, oikein. Hyvä. Joo, super, hyvä, oikein. Noin, kato peili, pidä oikea ohje. Noin, hyvä. Ja nyt oikaiset tärkeästi, että meetkää ihan uralle. Sitten lähdet sitä sulkuuraa tuonne Johannaan, lähdet Johannaan kohti, niin hyvin. Noin, hyvä. Päätä istu vielä enemmän vasemmalle. Noin, hyvä. Päätätte hyvin. Hyvä, noin. Oikein. Voit kääntyä siitä. Ja sitten jos haluat, niin ota lisätty ravi nyt tähän. Paljon sekunnit? Just tulee. Pysähdy.